pappa terve kaikille ihmisille teillä ruudun toisella puolella. Ja nyt palataan eka kertaa tällä kanavalla Princessia, koska miksi ei. Ja siis tää on paras aloitus tällä hetkellä, tämmöset letherät kamat. No en tii. Mutta tää näköjään alkaa vähän sulattelemaan sitten. Joo, vois vähän alkaa ehkä. Kertokaa, onko tää Full HD hyvä laatu? Kattidamake. Onks tässä, ei hitto, siinä on vaan poveri. Vitsi kun siinä on punchi, niin mä tappan kaikki. Yleensä täällä ei oo punchi. Hiton. En tykkää Cloudesta, mulla on siis oppi vaan. Jos mä lähtisin keskellä, mä kuolen, mutta siis jos mä lähden keskellä, mä saadattais paljon tavaraa, joten... Miten noilla on kaikki tuo... No siitä olisi tullut kiva video. Meillä kaikki... koko... Eli se on siis näkään tuurista gameja kamaa, sä saat siis. Jotkut... tän Megaskyvarsin pelaajat voi voittaa sen takia, koska... siis... Se on yleensä siitä... Voitaks vai et? Niistä kamoista, mitä sä saat, ne saatiin, meidän tiimi sai ihan paskaa. Sitten jotkut... toiset tiimeistä voi saada jotain hirveän hyvää. Kuuluu kling kling ja sit osuu. Tuota Bobi ei tapa niinku yhtään. Tuolla parvit. Jumping table! Mitä mä en jumping table teen? No ei mitään. En vois sulattaa muuta, mä unohin senkin asia. Vois tänne pistää vähän ironia. Joo, no tolla en tee mitään. Saaks tästä nyt... Mitä tekee saa enchanteja? Enchanteja kun siis... Pistää vähän pienen, ei kun isomman. No niin. Se on ollut niin hauska vaan tosta vaan silleen boks boks ja sitten tippuu alas. Mut ei kuitenkaan. Tänä päivänä mä teen 5 videoa. Jos te ei mitä se niin paljon teet, mä teen vaan sen takia monta videoa. Vaan tänään. Koska niinku siis ihmiset näkee sun videoita. Siis näkee sun videot isomman todennäköisyydellä. Silloin, koska niitä, ne huomaa, että monta monta videoa siltä samalta tyypiltä, se on silleen, että oho, katsotaan sitä ja silleen, että sitten normaalisti mä teen 2 tai enemmän, jos mua huvittaa, tai sitten vähemmän, jos ei huvita. Ja sitten kun mullahan on koulutkin kuitenkin, niin ne tulee yleensä 3 tai 2 jälkeen ne videot sinne tubeen. Ja noin, mennään tänne sitten, kun muutkin kerran tuli tänne jo. Mä en nyt täällä jo luultu, tietenkin. Mitäs tää? Onks tää lootattu? No tietenkin on. Miks nää kaikki on lootattu? No niin hävitään, jos nää kaikki oikeesti... Ihan kaikki on lootattu. Eli ne on meidän tiimiläiset lootannu sitten. Se voi muuten olla meidän tiimiläiset on lootannu. Miks toi on auki? No ihan paska. Ui ui, siellä on joku. Ei ookaan se on... Mikä toi muuta on? Onks se joku torch? Joo. Only 10 minutes to go! Your team 4. Me ollaan aika hyvässä asemassa. Pysän ehkä vähän pienemmällä kuitenkin. Ei hitto, mun on pakko mennä. Äijä!
No mä teen nyt toisen tähän perään, kun en mä todellakaan aio lopettaa tämmöseen yhteen 5 minuutin videoon. Tähän on se toinen, kato. Lopetan. Saanko mä yhtään tappua? En saa. Mennään sitten Insane Solo. No niin, mä kuitenkin hävin. No on tosi insane, on niin insane. Näin. No ei ole kovin insane. Mitä tää on? Onks tää joku strength? Ei oo. Noin. No niin, hyvä miakka. Iron chest plate. Sharpen 1. Hyvä. Kuitenkin se on tippunut. Aika vähän tiimoja. Joku tulee tänne heti jo. Mä kuolin sen takia, koska mä olin mietin, että pitäisikö mä ottaa regeneraattorin potion päälle. Mä olisin muuten voittanut sen. Ja kun mä aloitin vasta vähän myöhään lyömään sitä, niin sen takia mä hävisin. Se oli mun oma muka, nyt tehdään uudestaan. Okei, mä en tyhmiä lyhyitä videoita haluu tehdä ihan oikeasti. Ei kukaan halua katsoa 5 minuutin video. No niin. Että 5 minuutin video. No jaa, insane taas. Se oli nopea. Meinasin sanoa, että se oli tosi nopea, mutta... Joo, ei. Tän oli se nopea, mutta näitte lopputuloksen. Ei kannata aina kiirehtiä. Onko minä tuhotettu? Ei tos tippuu kyllä. Ei tippuu. Onks tässä lisää? No en mä jaksa alkaa hakkaa. Mä meen vaan. Tää on vähän mun just niit. Sit mennään ylös. Destroy! Ei! Eikä! Ei! Ei! Osu. Et. Ei, ei. Ei, mutta mitäs mä nyt voitan, jos mä otan ton laavapuketin tohon. Ui, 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 ui. Tätähän joku trap and talk. Se tulee. Mun pitää nyt jotain keksiä. Timun miakka. Pystyispä ne muuttamaan jotenkin, Timun. Mä tietenkin pystytään ne. Sitten haluatteko, että mä teen modpäkkejä? Modpäkeistä videoita? Vai haluatteko, että mä teen jostain? Siis te voitte ehdottaa jotain modipäkkejä Minecraftista, jotain muita Minecraft-pelimuotoja, jotain ihan eri pelejä kokonaan. Tai jotain semmoista. Mieluummin niitä eri pelejä. Sitten niin tulee vähän hauskempaa, voisi tuommoisen mä töihin. Niin mieluummin niitä eri pelimuotoja kuitenkin. Tai siis mieluummin niitä eri pelejä ja silleen, että ihan mistä itse tykkäät, niin voit niitä ehdotella tai sitten jotain muuta, mitä sä et ole koskaan pelannut, haluut. Et voi ostaa sitä, et voi ostaa sitä peliä, ei oo rahaa, niin sit voit nähdä multa sitä. Koska mä osaan kräkätä kaikki pelit ilmaiset, mutta... Että... Ei mitään häkkää. Miks mun sydän tykyttää tuolla? Ja varmaan viisaammat katsojat huomasi heti, että se ei ollut. Mikä sydän tykyttää? No kaikkihan se kyllä huomasi, mitä mä en oon sanonut. Katsotaan, pystyykö tästä... Ei hitto! Täällä on vaan enää 3 jälkeen. Elikkä täällä on 2 siis mun lisäksi. Nyt ihan hiljaa. Se meni sneikkiin. Okei, okei, okei. Mennään tänne. Toi vaan sen voi. Ei mitään. Yes! Ekaan kertaa voitin. Mä en koskaan voittanut tässä. Huua. Nyt
mä saan muuten yhden Soul Vellin. Ika, eiku siis... You have. Pystyykö mä craftaan mitä? En. Mä pystyn eka kertaan ottamaan Soul Vellin. Tänä ei tää mitään eka kertaa. Scout kit mihin? Tiimeihin. No mutta hei. Ei tehdä nyt vielä, kun tää on liian lyhyt video. En mä tykkää näin lyhyt videoit tehdä. Vai Teams mode? Ei, kun mennään mega mode. Vielä kerran, niin tää on vika. Kertokaa kuinka pitki videoita haluatte. Se on ihan teidän oma päätös. Et ei mun. Mä saan karkkeja nyt tän lauantai. Koska karkkeja on hyvä. Tää on hyvä. Noin, syötiin se korkki. Smackdown. Okei, nyt taas. Missä on mentäs? Mennään tonne. Okei. Joo. Näin tämä on. Kiva bugi, mä tykkään. Näin. Ihan sinänsä hyvä aloitus. Ja sinänsä ihan paska. Yksi huono puoli. Tai 20 puoli. Olisiko tää puoli? No mä tiedän. Oliks oikeesti mukka? Mutta kun mä tein jo yhden video silloin aiemmin, mut kun mä sitten se aloittelen virheen, mulla oli mikki pois päältä. Älkää puuko mitään. Nyt mennään, mulla on regeneraation potion päällä. Mä luulen, että sillä oli häkset hetken aikaa, koska näitte. Ui ui. Onks mä vihreässä tiimissä? On. Vai? Pakko mun olla. Seuraavaks mä oon. Ei. Juu, ei moi. Koska miksei? Sieltä tuli vihreät. Moro. Ui, voitat! Yes! Team Slept 1.19. 1.19 silleen. Yksi. Ui, ui. Ai, se olikin punainen. Ei, no jaa, ihan sama. 13 minuutin video, se oli sitten. Moro ja ei mitään muuta. Moro. Moi. Hei. Moi.